Tervetuloa jälleen sijoitussummittiin. Seuraava vieraamme on YITn toimitusjohtaja Kari Kauniskangas. Kari, tervetuloa. Kiitos. Otetaan tähän alkuun YIT vuosi 2019. Miten se meni? No kiitos. Kehityksemme jatkui positiivisena. Liikevoitto kasvoi 26 prosenttia sen 166 miljoonaan. Kassavirta oli, oli positiivinen, vaikka lisäsimme selvästi investointeja uusiin tontteihin ja hankkeisiin. Vuoden kannalta merkittävä asia oli tietysti Triplan kauppakeskuksen valmistuminen, joka näkyy erityisen positiivisesti kiinteistöt liiketoiminnassa. Lopussa hieman kiihdytimme rakentamista ja tämä sitten näkyy vastaavasti negatiivisesti toimitilarakentamisen tuloksessa. Kaiken kaikkiaan Tripla on ollut meille erittäin kannattava hanke. Asumisessa kysyntä on säilynyt hyvänä asumisen tulos oli, oli hyvä. Erityisen iloisia ollaan siitä, että edellisenä vuonna alisuoriutuneet Venäjän liiketoiminta ja ö, infrastruktuuri liiketoiminta ö, paranivat ja tekivät merkittävän käännöksen. Yhteenlaskettu tulos parani edellisestä vuodesta noin 55 miljoonaa euroa. Palataan vielä siihen triplaan vähän, niin miten siellä ovat ensimmäiset kuukaudet menneet? No kiitos erittäin hyvin. Ensimmäisen kolmen kuukauden aikana kauppakeskuksessa vieraili 10 miljoonaa asiakasta. Ja liikevaihdolla mitattuna näyttää siltä, että tasaisen vauhdin taulukolla kauppakeskus tulee heti jo ensimmäisenä vuonna nousemaan suurempien kauppakeskusten joukkoon Suomessa. Te julkaisitte viime kesänä uutisia Venäjän liiketoimintojen uudelleenjärjestelyistä, niin kertoisitko, mistä niissä uudelleenjärjestelyissä oikein on kyse? No ensinnäkin iso kuva on se, että haluamme vähentää Venäjälle sijoitettua pääomaa. Ja lainsäädännöistä ja monesta muusta asiastakin johtuen, niin päädymme siihen, että, et enää sitä ei pysty tekemään sieltä täältä leikkaamalla, vaan, vaan meidän täytyy yksinkertaisesti lakkauttaa yksiköitä. Edellisenä vuonna teimme aika ison tappio Venäjällä ja, ja käytännössä nämä lakkautettavat yksiköt ovat niitä yksiköitä, joissa tämä tappio syntyi. Eli kuusi yksikköä yhdestä toista Lopetetaan mukaan lukien kaikki liiketoiminnat Moskovassa, joka on erityisen pääomaintensiivinen alue. Entäs tästä tulevaisuuteen, niin kerrotko, minkälainen on YITn strategia seuraaville vuosille? No joo, YITn strategian tavoitteena tai, tai nimenä on, on kestävyyttä yli, yli syklien. Ja tavoitteena on keskeisesti kannattavuuden parantaminen ja nyt sitten tämän päällystys- ja kiviäänisliiketoimintojen kaupan jälkeen taseen puolustaminen siinä asennossa, mihin, mihin se nyt sitten asettuu. Meillä on kolme tämmöistä painopistealuetta, strategista painopistettä, joita pyrimme kasvattamaan ja niiden avulla myös sitten haemme tämmöistä rakenteellista kannattavuutta, eli nämä liiketoiminnat on, on, keskimääräistä liiketoimintaa kannattavampia. Niistä suurin ja merkityksellisin on, on kaupunkikehittäminen. Eli kaikki sellaiset hankkeet, joissa YITellä on pidempi arvoketju kuin pelkästään rakentaminen. Vähintään suunnittelun johtaminen. Tämä on tärkeää sen takia, että suunnittelun johtamisessa määritellään talon tehokkuus, toiminnallisuus, rakennettavuus, esivalmisteiden käyttö, aikataulu, kuinka turvallisesti ja laadukkaasti se talo voidaan tehdä. Ja näistä syntyy merkittävä lisäarvo asiakkaalle, mutta myös YITlle. Toinen osa-alue on, on kiinteistöt liiketoiminta, jossa YIT voi myös sijoittaa e, hankkeisiin. Tämän ensisijainen tavoite kuitenkin on mahdollistaa meille tämmöisten isojen, yli 100 miljoonan euron arvoisten hankkeiden toteuttaminen kohtuullisella pääoman ja kohtuullisella e, riskitasolla. Tripla tietysti on hyvä, hyvä esimerkki siitä. Tässä liiketoiminnassa saamme tuottoja vuokratuottojen kautta, arvonmuutosten kautta ja lopulta sitten myyntien kautta, kun, kun, isot hankkeet sitten sopivalla hetkellä myydään loppusijoittajille. Ja kolmantena on palvelut. Viime vuonna palveluiksi laskettavia liiketoimintoja Hyytellä oli noin 450 miljoonalla eurolla liikevaihdolla mitattuna. Keskeistä on se, että, että pyrimme rakentamaan liiketoimintamallia, jossa vastaamme myös sitten itse toteuttamiemme hankkeiden elinkaaren aikaisesta ylläpidosta. Tämä on erityisesti tärkeää vaikkapa hiilidioksidineutraalien rakentamisen näkökulmasta, jossa myös elinkaarilla on iso vaikutus. Sen lisäksi meillä on neljä keskeistä kehitysaluetta tai osa-aluetta, joissa haluamme olla markkinoilla paras toimija. Näistä tärkein on, on nimetty huippusuoritusnimellä, eli haemme tuottavuutta työmaille, hyvää pääoman käyttöä, ihan perustoiminnan erinomaista tasoa. Toiseksi me nopeutamme kestävän kehityksen etenemistä ja pyrimme tekemään siitä itsellemme myös liiketoimintaa. Kolmantena meillä on asiakkaat ja kumppanit. Jatkuva kehitystyö liittyy siihen, että meidän asiakaskokemus olisi mahdollisimman hyvä. Ja uskomme myös siihen, että yhdistämällä YITn osaamista ja vahvuuksia kumppaneiden erityisosaamisiin pystymme luomaan molemmille lisäarvoa enemmän kuin pelkästään itse toimimalla. Ja viimeiseksi henkilöstö. YT on noin 7500 työntekijää, vain kaksi tehdasta. Eli, eli meidän osaaminen ja arvo on pitkälti näissä ihmisissä, jotka yt työskentelevät. Ja näiden, näiden osaamiseen, toimintatapoihin, yhteistyöhön kiinnitämme paljon, paljon energiaa. Mainitsitte tuossa taseen. Julkisuudessa on ollut esillä jo sanotaanko pienempien rakennusyhtiöiden konkursseja, niin missä kunnossa se yhteen tase oikein on? Olemme erittäin tyytyväisiä tilanteeseen, johon nyt sitten, jossa olemme jo nyt ja ennen kaikkea johon, johon tulemme sitten pääsemään tämän Pohjoismaiden päällistys- ja kivijäännösliiketoimintakaupan kaupan jälkeen. Voisi sanoa, että yiteen tase on erityisen terve Pohjoismaista rakennusliikkeestä kenties jopa, jopa vahvin. Ja tällaisessa turbulentissa markkinaympäristössä niin hyvän taseen arvo on kenties jopa suurempi kuin itsekään olemme osanneet, osanneet kuvitella. Se näkyy meillä tänä päivänä vaikkapa kuluttajan luottamuksessa, mm -hmm. keneltä kuluttajat haluavat asuntoja ostaa, niin, niin, yksi tärkeä valintakriteeri on se, että yhtiön tase on kunnossa, yhtiö ei ole menossa konkurssiin tai sillä ei ole taloudellisia suoritusvaikeuksia. Miltä teidän lyhyen aikavälin näkymät näyttävät. No, tietysti viime aikojen markkinaturbulenssi on aika aika voimakasta ja, ja sillä voi tietysti omat vaikutuksensa olla. Mutta noin isossa kuvassa niin jos lähdetään siitä, että vuodenvaihteessa yhten tilauskanta oli yli 4 miljardia euroa. Viime syksynä voitimme ää, erilaisia hankkeita. Puhutaan vaikkapa Kruunu-Ratikan Allianssista tai Espoon viidestä isosta koulusta erilaisista elinkaarihankkeista lähes 700 miljoonalla eurolla. Lähdimme lähdemme tähän vuoteen tilauskanalle, joka tosiasiassa on hyvin lähellä 5 miljardia euroa. Ja se antaa meille tietysti aika paljon näkymää tähän vuoteen, mutta myös jo ensi vuoteen. Toiseksi kuluttaja asuntomyyntihän on, on jatkunut erittäin hyvänä. Viime vuonna se kiihtyi vuoden loppua kohti ja näemme selvästi, niin kuin tuossa aikaisemmin jo totesin, että YITn Asema kuluttajien keskuudessa on selvästi vahvistunut meidän markkinaosuus on kasvussa. Ne kuluttajat, jotka miettivät asunnon hankintaa omaan käyttöönsä, kyllä melkein yhteen. Asuntomyynnistä tai nettisivuilla käyvät niitä asuntoja etsimässä. Ja, ja tämä on näkynyt meillä kasvaneena kuluttaja-asuntokauppana viimeisen, voisi sanoa ehkä vuoden, vuoden aikana. Miten, nyt kaikki tietysti puhuvat koronaviruksesta ja sen vaikutuksesta yhtiöihin, niin näkyykö te nyt, ette ole suoranaisesti tulilinjalla, mitä tulee koronaan? Joo, no tietysti on niin, että tämä vajaa 5 miljardin tilauskanta, joka meillä on, niin, niin emme odota, että, että tilauksia peruntuisi tästä johtuen. Eli, eli siinä mielessä meillä on ihan hyvä näkymä. Tämä koronan vaikutukset ja, ja markkinaturbulenssi vaikutukset näkyy meille kolmella tavalla. Tietysti luonteva tai looginen seuraus on, että jos tulee näitä sairastumisia, helposti voi olla niin, että joku työmaa joudutaan sulkemaan silloin muutamaksi viikoksi tai konttoreita siirtämään etätyöskentelyyn. Mutta nämä on, nämä on väliaikaisia asioita. Toinen näkökulma liittyy sitten materiaalihankintojen toimitusketjuun. Vaikka pääosa materiaaleista tuleekin tästä Suomesta lähialueelta, niin niin hankintaketjuihin liittyy toimittajia, joilla on tehtaita vaikkapa Kiinassa tai Italiassa. Ja, ja näistä materiaalista saattaa vuoden aikana tulla sitten pulaa. Lopputulos on se, että, että kohteiden valmistumisajankohta saattaa siirtyä siitä hetkestä, mihin alun perin olemme tähdänneet. Mutta ne projektit kuitenkin valmistuvat aikanaan ja, ja näin ollen se tuloskin tuloutuu. Huonoimmillaan tietysti tulos siirtyy sitten kvartaalilta toiselle ja ennen kaikkea vuodelta toiselle, koska me tulotamme. Tulotamme liikevaihtoa ja tulosta esimerkiksi asumisessa, kun kohde on valmistunut. Ja sitten ehkä kolmas näkökulma on tietysti sitten kuluttajaluottamus, eli, eli millä tavalla sitten tällainen markkinaympäristö vaikuttaa kuluttajien luottamukseen, joka asuntomyynnissä on erityisen tärkeä. Jos siirrytään lyhyen aikavälin näkymistä pitkän aikavälin näkymiin, niin mitä niistä pitäisi ajatella? No tietysti uskomme siihen, että vahva asiat on erinomainen lähtökohta tulevaisuuteen toiseksi. Kaikki liiketoiminnot, jotka nyt sitten YTL jatkavat tämän päällystyskaupan jälkeen, ovat sidoksissa tähän kaupunkikehittämiseen. Uskomme, että Yyte on vahvin kaupunkikehittäjä. Toiminta-alueillaan kykenemme kehittämään hankkeita merkittäviä määriä vuosittain ja ennen kaikkea meillä on hyvä tonttivaranto, meillä on hyvä kaupunkikehityshankkeiden varanto. Nämä ei ole välttämättä niin suhdanne riippuvaisia, kuin monet ajattelevat. Eli, eli nykyisen tilauskannan päälle meillä on valmistajalla merkittävä määrä omia hankkeita. Ja näin ollen niin meillä on hyvä, hyvä syy uskoa, että YT tulee menestymään myös, myös jatkossa. Ehkä vielä todettava se, että kun ensimmäistä kertaa rakennusliikkeenä tullaan tämmöiseen turbulenttiin liikkeeseen vahvalla tasella mm -hmm. ja samaan aikaan nähdään, että Kilpailijoilla on, on monenlaisia haasteita, niin se tietysti tarjoaa meille sitten hyviä mahdollisuuksia. Ja ehkä vielä viimeisenä todetaan se, että YT ja Lemminkäinen yhdistyivät pari vuotta sitten ja arvioimme silloin, että tästä syntyy merkittäviä synergioita. On itse asiassa käynyt näin, että synergiat ovat suuremmat kuin mitä silloin kuvittelimme. Se on tuonut meille aika paljon lisää kilpailuetua, ää, kilpailukykyä. Ja, ja, meillä on edelleen mahdollisuuksia parantaa käytännössä jokaisessa segmentissä meidän suoritusta ihan tästä markkinaympäristöstäkin riippumatta. Ja näin ollen se meidän tavoite kannattavuuden parantamiseksi ihan strategiassa, niin, niin meillä on hyviä mahdollisuuksia siihen edelleen. No jos joku ei ole nyt tällä perusteella vielä tehnyt sijoituspäätöstä YIT, niin tiivistätkö tähän loppuun vielä, että miksi YIT kannattaisi sijoittaa? YY no, on tietenkin poikkeuksellisen vahva markkina-asema, erityisesti Suomessa, mutta myös, myös muissa maissa, niissä kaupungeissa ja markkinasegmenteissä, joissa toimimme. Meillä on erinomainen tonttivaranto, hyvä henkilöstö, vahva tilauskanta ja, ja meillä on edelleen sisäisiä mahdollisuuksia parantaa meidän kannattavuutta omin, omin toimin. Kiitos haastattelusta, Kari. Kiitos.